Jos Ono kerran herätti meidät, niin hoidellaan me se krokotiilien tapaan. Hapana! Ei onnistu! Kiburi, hillitse itsesi. Hoidan tämän. Kyllä, Makuu. Nyt kun heräsimme, tarvitsemme vettä juodaksemme kuivakaudeksi. Satutko tietämään, mistä sitä löytyy? Kysymme isältä. Isältäsi? Kiburi. Joo, isältä. Se varmistaa, että vettä riittää kaikille kuivakaudella. Kaikille? Se pitää huolen susta ja laumastasi, Makuu. Paras olisi. Puhun kuningas Simban kanssa. Pysykää täällä, kunnes palaan. Täälläkö? Mut, joo. Selvä, Makuu. Ihan miten vain. Saat pomo. Älä unohda sitä. Ei hätää, Ono. Kaikki järjestyy. Luulisin. Krokotiilit hereillä kuivakautena. Nyt tapahtuu. Noniin, ne meni. Nyt me tehdäänkin näin. Jätetään tää kuiva kanjoni ja etsitään vettä. Mutta sähän sanoit. Älä sinä siitä välitä. Kuuntele mua nyt. Me ollaan krokoja. Me ei kysytä muilta eläimiltä lupaa tehdä asioita. Me otetaan mitä halutaan. Joo, näin on. Jee, niin otetaan. Joten mä sanon, että lähdetään täältä. Me hajaannutaan ja etsitään meille vettä. Kannatatteko mua? Joo. Sitten mennään. Krokot riehuvat. Ushari haluaa kuulla tästä. Samoin Scar. Vakojasi toimivat hyvin, Ushari. Tämä on erinomaisen hyvä uutinen. Krokotiilit inhoavat kuivakautta. Ne eivät anna Simban pojalle ja leijonakaartille anteeksi herättämistään. Se voi olla mahdollisuutemme. Kyllä, sitä minäkin ajattelin. Käske skinkkien pitää tilannetta silmällä. Kerro minulle välittömästi, mikäli jokin muuttuu. Kuulitteko? Kyllä. Leijonakaartin virhe voi osoittautua hyödylliseksi. Ehkä se jopa johtaa Simban valtakauden loppuun. Ja sitten me matelijat hallitsemme jylhämaata. Sinä johtajanamme tietenkin, eikö niin? Tietenkin, Ushari. Tietenkin.